No niin, hyvää iltaa kaikille. Täältä niinku näette kapaus ja katsoja Turun toisella puolella. Eli no oli pauta aloitus, mutta niin näette, että sama peli kuin viimeksi. High or on lower. Hyvin lausuttu taas. Ei voi mitään, mutta nyt tässä niin voi valita kategoria niinku periaatteessa. Eli voi ottaa elokuvista, urheilu, kulttuuri, historiaa. Sitten on vielä urheilussa sielläkin oma kategoria, eli olympialaiset jalkapalloa, niinku näette. Soupaini, Facebook, niin kaikki niin löytyy, sitten löytyy, sitten pelisarjostakin löytyy, eli joo, pelataanko vaikka jääkiekko, koska uskataan kaikki suomalaiset, että on itse näistä lajeista sun suunnilleen, niin Toi on niin kuin NHL kyllä, mutta no jääkiekkohan sekin on. Nyt pitäisi tietää sitä, kum, kumpa on enemmän googletettu. Tässä niin näkyy sitten pelaajien tota, varmaan urahistoriaa. Sanotaanko näin, että. No mikä tämä on tämä. Mikäli tämä pistemäärä tässä on? Aha. No se oli kyllä. Se oli kyllä paha. Se oli paha niin kuin huono tulos, mutta. No nyt on sitä vähän enempää tuttua pelaajaa. No. Varmaan kovin vaikea tämä. Joku niin skoree mutta mikä se kyllä Googlea kuottua. Google Tässäkin niin uskon, että tsukki vie kyllä. No nyt on sitten, eikö nyt ole helppo, kyllä Roinikki tämä, tämä ukohakkauksen vaihtu tuo. Noin, sieltä. Ei nyt tämäkään niinku, vaikka nyt hokista tietäisikin, ei tämäkään niinku helppo kyllä ole. Ei missään nimessä kuule. Tässä voi semmoista niinku kompoa tulla tai niinku... Voi tulla niinku niillä häikkää olevat pelaajat, että vaikea tietää. No tämäkin on vähän siinä se, mutta... Noin, tiesin. <coughs> Nyt on sitten sykyora. Tämä on, tämä on, tämä on, tämä tos tosi vaikea. Tämä on niinku ihan 50-50, vifti -vifti, sanotaanko näin. Pysy, pysy tässä oikealle. Ja se meni väärin. Ei auttanut. Pääsikö mä vitoseen vaan pääsin? Eli vitoseen vaan, okei. Okay. Ei tämä on ei tämä on helppo. Tässäkin se vanhempaa pelaa uutta pelaajaa. Koreo Perru siltä tuttu finaalista, joka häviää aina. Nää, nice, loan legendaarinen ääslundi, mutta se hulli vie sen. Se on sen verran helppo tuo vielä, mutta nyt onkin sitten vähän vaikeampi perroni, joka pelaa vieläkin. Se on kiva, että mitä se nämä, nämä, nämä on. Red Kelly, olisiko se vähän isompi? On joo, mutta Onko mä niinku enemmän tätä uraa, pisteitä, niin, nämä niin matalia on. No joo, olisi kiva jossain kuin kahto, mutta oikeesti mikä se on. Demitranut no, ei ihan riitä vielä tämä homma. Nyt varmaan tulee pahaa. No en kyllä sano sitä, mäkään niin pahaa on. Helppoja on. No nyt on sitten, no, mutta me siellä kyllä tämä viemään, saa varma siitä. Noin sieltä on kyllä tämä kiva niin peli on niin monta kategoriaa näitä. Mä haluan periaatteessa, että se on vaan se yksi, missä oli tää google mutta se onkin tosi paljon näitä. Ja löytyy monta kategoriaa, niin tosi paljon pelaattavaa. Aha, se ei sitten riittänyt. Aha. Ja joo, me saatiin kymmenen pistettä. Niin kun mennään täältä, otetaan tuo sportti uudestaan. Täältä on jääkää, tuolta puolelta tää on niinku... Kuin... Ahaa, tää on niinku maalitilastot, jaa. Eli korkeampi tai matalampi periaatteessa tämmönen peli, mutta... NHL Seasonin runkosarja playoffien playoffien tilastot. Tai Tietty 2023. Se vähän tää niinku peli selkeyttää. Sanotaanko näin. Tulania kaporikki, uskoisin, että tämä kaporikki. Tämä vie, en ole kyllä varma, mutta... No, eipä vie nyt. No, joo, joo, kyllä. Tämä on täys nolla. Pace-palukka nauraa taustalla, että ei saatana osu niinku palloon kukaan. Joo. Joo, joo, tämäkin on taas niinku... Kuin... No, se oli se oli vaikea toki, mutta. Mä pitäis olla helppo. Näin, lopetti just uraansa, mutta. Tämä on niin sit joku tämmönen niinku vanha pappa, missä ei sit mitään tietoa. sit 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 maaleja. sit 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 aika paljon pelejä, mutta... Mä pysyisin tässä oikealla silti. Ei oo totta pitäisi yli kympin päästä, tai yli sen mitään Tässäkin taas, että kummalla enemmän maaleja, mutta... No se McDavid on aika paljon... No enemmän se on syöttöukko, mutta... Niin... Tässä nähtiin, että eipä, eipä oo. Mä, mä kyseenalaistin sen, että mä tiesin, että se ei välttämättä ole. Joo, sty- voittaa. Tämä vai voittaa? No eihän se voita, voi jumalauta! Mä Saint Louis. Sitten tämä Nikolsi, että tämä käy niin tuttu, mutta paljettaa siitä. Okei, se osuu ensi Nyt ensimmäistä päästä se on niin tavallaan... Kuka ei voi nauraa sulle enää. Voi, mutta ei ole niin paha, Tämä on niin, kuin niin tulos, kun jää nollaan. Mutta nyt tämäkin on niin kuin Rick Nashian, ainakin muistan kolupuksen alta tosi paljon, teki maaleja, mutta kuitenkin viisi aika kovaa rajaa, niin en usko ihan. Joo, kyllä. Hän äh, on tuttu pelaaja, mutta niin, tässäkin tätä seuraa on niin paljon. Tekikö niin paljon maaleja? Se on siinä, se on silti oikealle. Ei, ei riitä. Siinä on siinä siinä, mutta ei riitä. Alfredson on tämäkin niin joo. Ei. Mä no, oon niin näyttämään, että on oikeastaan no, paha pahoja. Mä en ole helppoja yhtään. Mä oon niin, kuin, niin lähekkäin, nämä niin mä pelaan tässä. Taas, 50 maalia. Tämä pitäisi olla helppo. Ai, mutta niinko... On aika hyviä pareja niinku saatoksia. Tää on niinku niin tiukkaa kuitenkin, että mä ei oo todellakaan helppoja. Mikä Kevin Dineen? Semmosta kautta mä muista ollenkaan. Osa on niinko niin vanha, että niinko... Ei tuttu nimikään välttämättä. Tämäkin on niinku... Vanhemman aikoinen pelaaja ja pelaaja. Tämä on nimeltä muista, mutta... Mä niin, en mä jaksa uskoa. Mä oon pysyä vasemmalla. Ei se, ei. Hmm. Tämä on paljon vaikeampi kuin se Google-homma oikeesti. Koska niinko... Vaikka niinku tavallaan jääkiekko on se... Näistä loukkisi, joista niinku tietää tavallaan eniten, mutta... Ja vedetään tämmöisestä tiukaksi, niin se on tosi vaikea se on. Kuka tätä oli, ei tarkkaan muistaa oikeasti. Eipä juuri ei kukaan muista tätä maalimääriä. No Pomin Ville kun ei voita, vaikka tämä olikin ihan niin hyvä, pelaaja, mutta tuo on kyllä niin varmaan tämmöistä helppoin Ei tullut mutta suomalaisia vielä yhtään. Ei yhtään kappaletta tullut sopipoikia. No, mutta uskon, että mä pysyy täydellä oikealla. Ja ei, kusi. siis. No. Me yritetään kaksi kertaa? Kaksi kertaa yritetään vielä. Sen Kenni niin voi jo luovuttaa. Ja pelata jotain muuta peliä sitten vaikka joskus myöhemmin. joo, no, toistakin niin maalien on 20 maalien Tässäkin nyt kane on enemmänkin pelirakentaa syöttökoneen. Tämäkin on niinku, monissa kallistuu vasemmalle, että joo se on varmasti koneel, kyllä se enemmän pisteitä varmasti on, mutta... Mä oon tästä testimeistä oikeus, mä, mä, mä testi en vaan riipyä laittaa uudestaan. Ei saatana, 40 maalia eroa. Jep jep. No siinäkin oli niinku 14 maalia eroa. Mä oon kyllä väittää, että keissaan pitäkin enemmän kuin 399 vaaleja teki kyllä enemmän vaaleja. No ei se <coughs> kertaa paljon enempää tehnyt, juu. Mä ajattelin, että se on joku neljän sammalin mies. No kopitari ainakin päittää kyllä tuoville. Tuo on niinku tosi helppo tuo vielä. Sitten onkin vähän vaikeampi. Tässäkin niinku monta seuraa. tää oikealla. Hyvä, hyvä. Jokin vaikka tuon peli on ilmanen. Tätä voi vaan pelata niin tyyliin vaikka kännykällä. Niin voisi katsoa etenkin kokeilla, kokeilla, että niinku paremmin. Tämäkin on ihan niinku, ei mitään käry, ihan aivan arpa peli. No, tämä on kyllä helppo. Eikö eipä muuten ookaan. Pakko tukka, mutta ei se osaa, niin... se osaa pelaa tällä hetkellä. Joo, väärin, mutta joo. Ei voi mitään, kymmenen pääsin. Se on semmoinen, että aat, mä pääsin jokin 15 vähintään, mutta enpä päässyt. Täällä on joku videopelejä, löytyy Fortnite ja... En kyllä... Se on vaan hetkinen. Se on niinku niin niinku pelataanpa yksi tämmönen äkkiä. Eli mikä on niinku, myynyt enemmän. Tää Monster Hunter tämä on. Aha, ensimmäinen heti väärin, juu. Tämäkin niinku... Se on vaikea tietää, kumpiko on myynyt enemmän. Niinku näette, ei näitä niinku... Nyt tää on kaksi tämmöstä niinku tavalla legendappelia, niin kuin, mitä kumpiko on myynyt enemmän? Nitro Speedi on myynyt enemmän, okei. Okay. Tämä pitäisi olla helppo. Kyllä. Tässä on helppo tämä Uskon, että tämäkin on helppo. Näin. Ja nyt onkin sitten taas. Niin for Speed ei itse pelannut kauheasti ollenkaan, mutta veikkaista. Karponi rykittää sen pienellä määrällä. Kyllä, aha, kolme kertaa enemmän, juu. Ei, ei mitään! Mä oon trumppinaura, joo, tähän on hyvä lopettaa, kun tuokin nauraa meille, niin... Mutta tosissaan, hyvä, hyvä sivusto. Googleen vaan Toni löytyneitä. Löytyyhän Pokemonista reddittiin kaikki. Mutta kiitoksia, palaattaa tämän pelin merkissä Onko myöhemmin, katsotaan jotain muuta kategoriaa, mutta oli vaikeita kyllä, ei voi muuta sanoa. Se eka video yletti kyllä, että se oli niin tavallaan pääsi pitemmälle mitä ajattelin, mutta joo. Se so, on hei hei. Ai, kun on.